Koinne. Nyt tulee. Nyt veikka. Oi satana. Nyt veikkaan, että tulee. Nyt kuulostaa siltä. Ei! Perkele, olikin roska-auto. Nyt tuli. No ei oo tää smartti. Ei oo toi smartti. Sieltä se rullaa. Hetki pieni joukkue. Hyvä on. Hetki pieni nyt, kato. Nyt täytyy näyttää jengille. Ai. Notke odottaa, kiitos paljon. Ai. Aika fiksus kunnossa on, hei. Mä nyt vasta oikein kerkisin tuohon sisällekin katsomaan, niin se on aika kiva, Tuolla on akku vaan tuolla. Hei, tää puuttuu, voi paska. Heti ensimmäinen. No on vienyt täältä sen. Näetkö sen? Tähän tulee semmonen tefloni. Styroksi. Sä voit soittaa sen. Ei, se on johonkin, ei sitä mistään saa. Ei se, juu se, mutta se on nyt ensimmäinen tommonen. Täytyy hoitaa. Se on Kaikki menee karjan varausampi. Ei, mutta... Ei, se voi muuten peräluukus olla. Olette oikeassa. Ja siellä on muuten jotain kamaa. Joo, siellä se on. Mutta ei saa auki. Ei oo akku. Joo, mutta se täytyy laittaa. Pistetään laturi. Mä väitän, että ruske on maa. Se on aivan, siis... Noin. Ehkä menee jotain virtaa. Lähtikö? Kaksi avainta? Mikä toi on tuossa toi? Tämä kassi. Ei, mutta onko se vepasto? Oh, tässä on vepasto. On. Hei, voidaan vaihtaa 3 tonnia väliraha tähän. No okei, en mä ihan niin paljon. Hei, tää on sama. Onko toi yksi uuden? Mikä vuosimalli toi on? 2009 vai? Tää on 8. Sama koppamalli. Ei sulta puutu enää kuin niin. Ajan 10 heppa, niin sit on sama. Hei, tähän saa semmosen, tähän laitetaan semmonen. Auke. Joo, tähän tässä Stake 1 on 136 heppaa. No. Joo, mä katsosin näitä saa, mutta tää on vähän erinäköinen. Joo, eli niitä alaosa erikseen, toi on erikseen ja toi. Jep, ne 3. Toi menee vahankasta. Se menee vahankaan, tai joo, myllyn kanssa. No, eikä se haittaa, että se on tommonen. Ei. Aika peli? No, Eikö se oo? jääkö se kävisi? No kyllä se kohta käykin. Käy. Onko meillä boosteri? Se olisi saanut heti käyntiin. No siis, ei tässä nyt ole. Et sä nyt sen kanssa lähde meidän kahvenamaan. Ei tiedä. Niin kuin veneen kanssa. Se ei muuten älylaturi. Tossa niin en tiedä, katsotaan lähteekö se ton laturilla taas. Se oli aivan nollis. Ei se nollis ole. Siellä on, se on melkein täynnä. No ei oo, kun ei se... Sitten täällä on joku irti. Mitä vittua? Älä nyt olla. Joo. Puhallut pois. Ja käyntiin. Oho. No niin se vaikka tuossa siellä ei oo virtaa. No ei siellä olekaan virta. Mut aukeeko nyt toi? Nyt jollei sulla niin...
Niin siis. Noi! Ja mieti, siellä luki iskä, siellä luki netissä, että takaluukko ei aukea, ja jengi oli, että se on niin... Se on virta pois ollut. Niin jo, kato. Siitä se aukeaa nyt. Täällä on tää sama. Mulla. Ei ne osannut avata sitä. Mikä se on? Tää on tää suoja. Tuo ei oo virta tarkoittaa. Joo. Mut se aukeaa niistä. Mikä siellä oli tila? Täällä on tämmönen. Sinne menee sulle... Mulla menee noin. Mä rupesin... Mut kato panoraama, katto iskä. Häh? Sä me tehnytkään näitä täällä muutakin kuin avonaisia. Hei, rauha. Rauha. Kiväärille aselaatikko. Kato, mikä täällä on? Mikä tää on? Kosteuden suoja joku laittanut. Kato, ettei tuu rikki. Tai se lukko. Mun se liimataan umpeen. Menikö? Meni. Meni. Näin se nyt rikki on. Loistavaa. Kato hei. Tää on semmonen merkki, kun sä et ole ennen nähnyt. Kato vähän. Et sä oo mitään. Ja 98, kato pelkästään. Ei saa laittaa edes 95. Mä tehopeli. V-poveri. Hetkonen, onko ruostetta? Ei oo ruostetta. Ei. Eikö siellä sisällä, mutta onko se muovi? Mut hei, toi oli hyvä, toi oli osa. Mut mihin tää siis on? Se on tää takaluukun suoja. Siis onko tähän tehty tommonen pieni... Mullakin tommonen. Se, että sulla on, ei tarkoita kaiken muilla hullulla, mut siis... Ei kai, onks niin siis pieni tommonen noin? Onks sulla se päällä siellä? Hattuhylly. Oikein maailman pieni hattuhylly. Tavarat saa pilloa. Oi, jumala. Se liikkuu 25 senttiä. En mä jaksa. Ei näy. En astu. Ei oo hieno peli iskää. On vähän katoa. Ei. Poika teki aika hyvän ostoksen. Anna se. Joo. Otetaan vähän moottoritilaa. Oho, kato ja siitä tulee, kato ihan varmaan prappuksen matto. Onko prappuksen matto? Mä tiedän, että sä oot vähän katteella. Se on chatti Esvani ihan uusin prappus pihassa. Kirveskilpailussa on ottaa naudunlaiset jo. Joo. Onko sä sen rattivaihteet? On, tietenkin rattivaihteet. Tietenkin. Eikö sulla, onks sullakin? Kato, ei sulla, kato tää alumiininen, kato toi, kato kun on vähän hei fiilistä. Onko sun nahkapenkit? Ei. Niin. No ei mulla ole punaisia penkkejä, mutta mä en oo soutanut Atlantin ylitte. Kato vähän prappuksilla onko penkeissä. Kato vähän, penkit on aika hyvät. Niin. Mut se onkin se Atlantin, siinä on punaiset housut eikä penkit. Niin, eikö niissä onkin housut joo. Kato metalliset noin tuolla. Joo. Kyllä tää on. Ja hyvässä kunnossa sisältä. Se, että kun tää viikossa on ollut ajoissa, niin tää on niin täynnä paskaa. Hei. Se ihan osaatti siihen. Hei, tiedätkö mitä muuten tässä on, mitä sulle ei oo? Semmonen pieni kuin turpo. Tässä on turpo, tiesitkö sitä? Noniin, iskä, auta mua. Miten tää aukeaa? Tässä on turpo, on, siellä on ahtopainomittari ja kaikki. Tässä on turpo. Häh? No se sieltä, ei olekaan. Mut siis tässä on turpo, tää on turpomoottori. No, avaat toi, niin mä näytän sun turpoa. Se ei oo iso, mutta täällä on turpo. Niin se on ihan satanan pieni semmonen. Ja. Eikö avaat? Miten tää aukeaa tästä? Se on 50, kun mä neuvon. Ei. Tää meni tähän jo. Noniin. Ei siinä lue praappus tossa. Ei siinä lue praappus. No, mutta ei oo turpoa. On turpo, se on tuolla alla. Tossa on turpo ensinnäkin. Ei oo. No siinä on turpo. Kato nyt 2. Tää on 3-pyttynen. Se... Ei oo, se on turpo. Tää on roiskupeli. Ei, se on, no ihan sama, mutta tässä on turpo. Usko iskä pois. Usko, että siinä on turpo. Siinä on turpo. Siinä on, kun se kuulee. Katsotaanko se löydään käyntiin.
No niin, nyt se lähtee. Missä avaimet? Niin, helkkari. En olisi ikinä uskonut, että lähtee käyntiin. En olisi ikinä uskonut, että lähtee käyntiin. Laakii peli. Kuuntele, kun turpa laulaa kohta. On siinä turpo, iskä. Valitettavasti siinä on turpo. Maksaa 4,5 uusi. On siinä turpo. Joo. Testataan liikkuuko se eteenpäin. No mä testaan. Miksi öljyä pitää katsoa? Ei kai siellä kukaan öljyä tästä tyhjentänyt, satana. Eikä täällä ainakaan palaa. Noniin. Nyt te rauhoitutte niitten öljyjen kanssa. Kyllä tässä nyt öljy on. Pakki! Ei tää oo todellista. Ei tää oo todellista. Ai se osti leimavalmiin pelin huutokaupasta. Ai se osti leimavalmiin pelin, perkele. Ai. Vetoja vaan, se on juuri näin. Mikä on hyvä? Ai jumala. Morjes! Tää voi toimia näin hyvin tää auto. On tykkipeli hei! On tykkipeli hei! Voi morjentes! Aivan sairas. Valot kaikki. Ei tässä ole mitään järkeä. Pikkuveto. Ompeli hei. On hyvä peli. Ei viitti lähteä kauemmas. Hyvin tulee. Tairas. Yli kylän peli hei. Sairas hei. Alle 10 auto. Hei, sit kun tää hakitaan se putkisto, miettikää sitä sit. Latasko sen verran jo, että... Huono. Vingu. Aivan loistava peli, hei. Aivan loistava peli. Niin kattokaa tätä nyt, hei. Mun täytyy tässä kohtaa jo niinku sen verran kiittää teitäkin, että kaikki on innostunut tästä. Ja siis herra jestas. Yhteisö on lähtenyt upealla tavalla auttamaan tämän kanssa. Tästä saadaan meille hieno projekti. Ja ihan ensimmäinen näytös siitä oli se, että Mike Oscar Jones chatista K-auton Porin päällikkö oli silleen, että he hoitaa meikäläiselle Praappuksen kotti. Ja täällä oli vielä joku pieni
K-auton kassi. Ihan ensimmäisenä kun tänne mennään, niin... Kiitos. Erittäin hyvä ostos. Erittäin hyvä ostoksella otetaan tosta yhdet. Mikä hetu? Ei mun hetun tietää kaikki jo. Hetun tietää kaikki jo. Sillä tee yhtään mitään. Luonnollisesti. K-auton niin parkkikiekko. Erittäin hyvä menee käyttöön tonne noin. Ja sit täällä oli vielä joku, onko täällä joku pieni juomaapulla? No tietenkin K-auton pikku juomaapulla. Hei, annetaan chatti uploadit K-auto purille. Ja Mike Oscar Jones, iso juttu. Saatiin ilman mitään häslinkiä auto tänne näin. Pam, auto on Turussa. Päästään ensi viikolla hommiin. Erittäin paljon kiitoksia, erittäin paljon. Huipputyyppi, jos mietitte autonvaihtoa tai jotain, niin ottakahan yhteyttä K-auto Poriin. Loistava. Siis tää on ihan sairas peli. Tää on sairas ostos, chatti. Tää on sairas ostos. Toistaiseksi. Siis miettikää nyt, että tää Webastokin toimii. Todennäköisesti. Joku kello sen vilkuttaa. No ei se, eikö tää vaadi akkuu? Mutta kyllä mä väitän, että se lähtee toimimaan. Kuka tämmösen on Webasto asentanut? Aivan sairasta. Ei oo kattolukku. What? Kuuleeks tää? Okei, Brappuksessakin on muovinen kattolukku. Ei ookaan lasi. Okei, ei ollut lasikatto. Please. Ai, se on muovis. Siis onko se oikeesti ollut aina lasia?